Lähtet vissiin Hungsanista karkuun. Okei. Onko se joku selviytynyt yksilö? Mortaria lentää Joo, taivaalla. jonnekin tonne 3:lle tippu. 2 menee, juoksee taas yksi. Joo, niinpä näkyy. Jätti sen kivelle. Kuinka paljon tässä pitää olla? Mitä? Nokees. Mitä? Ei, sä sanoit, että sä et saa ampua pultilla. Niin sanoin. Ja mä olin sillä, että kuinka paljon tässä pitää ottaa aina toisen laukauksella. Haloo. Mä näen. Missä se on? No tosta kiven Puun takana. vasemmalla. Tuo puulla, mä näen sen. Onko se puu? Mä luin sitä kiveksi. — 600. 600. Aika hyvä. Nice. En osaa ampua pultilla. Ehkä ei sitten. Sähköbussi lähti oikealle.